kaikille perheen pienimmille ja kyllä sinne isommatkin pääsevät mukaan. Sillä pääsee muun muassa katsomaan, miltä bakteeri näyttää, testaamaan geenipyssyä ja kokeilemaan kemistin työtä. Kuulostaa aika mielenkiintoiselta. Ja muistutan vielä, että älkää pelästykö sadetta. Meillä on täällä jaossa sadeviittoja, meillä on istuinalustoja. Niin ei tarvitse sen takia lähteä pois tästä lavan läheltä, että kastuisi. Noin vartin kuluttua kuullaan lasten hulvattomia tiedekysymyksiä. Ja tosiaan kello 12.15 aukeaa valkotakkisten miesten ja naisten työpajat. Ja siitä tulikin mieleeni. IGEM on kansainvälinen synteettisen biologian kilpailu, johon osallistuu tänä vuonna 280 tiimiä yli 50 maasta. Tämä kisa järjestetään 11 kerran ja Suomi on tässä kilpailussa mukana toista kertaa. Kisa huipentuu nyt syyskuussa järjestettävään Jamboreehen Bostonissa. Ja Suomea tässä kilpailussa edustava Aalto Helsinki -opiskelijajoukkue koostuu 4 Aalto-yliopiston ja 6 Helsingin yliopiston opiskelijasta. Osa joukkueesta on täällä tänään järjestämässä pian näissä teltoissa avattavia työpajoja. Ja toivotankin tänne valkotakkisia miehiä ja naisia kertomaan vähän enemmän kisasta ja teltojen toiminnasta, mitä tänään tapahtuu. Tervetuloa. Moikka kaikille! Mun nimi on Petra. Me ollaan ryhmä nuoria tutkijoita ja meidän tehtävänä on muodostaa reaktioreitti, jossa selluloosa muuttuu propaaniksi asetyylikoentsyymi A:n kautta ja entsyymit, jota on esi... Wow. Ei kukaan jaksa kuunnella tota ja mä kään en taju puoliikaa tosta. Siis mitä me ollaan tekemässä? Ei kun hei, oot tätä ihan alusta. Mun nimi on Milla-Mari. Ja tehdään silleen, että mä kysyn teiltä kysymyksiä, ja te nostatte käden vastaamalla, jos tiedätte vastauksen. Kuinka moni teistä tietää, mikä on bakteeri? Okei. No, kuinka moni on ollut korvatulehdus? Jees, muutamalla. Entäs ketkä on käynyt rokotuksissa? Eli useampi. Siis noi kaikki kysymykset liittyy bakteereihin. Ja esim. Korvatulehdukset, niin ne on bakteerien aiheuttamia. Ja sen takia me nyt käydään rokotuksissa, että silloin kun pahis bakteerit hyökkää, niin me ei sairastuttaisi. Mä en yhtään tykkää rokotuksista, kun ne nipistää. Mut niin kuin supersankaritarinoissa meillä on hyviksiä ja pahiksia, niin on myös bakteereissa. Hei, me unohdettiin esitellä Brian. Brian on meidän kaveri ja se on bakteeri. Brian on täällä tänäänkin, mutta se on niin pieni, että te ette pysty näkemään sitä. Kuvitelkaa, ihmisessä on 37 biljoonaa solua ja Brianissa on vain 1. Niin miettikää, jos teidän pitäisi löytää se 1 solu 37 biljoonan joukosta. Itse asiassa, niin tästä näkyykin Brian tässä meidän paperissa ja niitä pääsee värittää tuo meidän työpajalla. Ja Brianilla on paljon kavereita, ja ne on oikeastaan meidän ympärillä koko ajan. Ja ne tykkää tehdä eri asioita, ja me pystytään käyttämään niitä hyödyksi. Ja sen takia me päätettiin, että me annetaan Brianille supervoimat. Tämän supervoiman avulla Brian pystyy syömään sellaista kasveissa olevaa ainetta nimellä selluloosa, mitä se ei muuten pystyisi syömään. Tämän selluloosan avulla, kun Brian mussuttaa sen lounastaan, niin se pystyy tuottamaan sellaista kaasua, nimeltä propaani, ja tätä kaasua me pystytään laittamaan autoihin. Hei, täällä supervoimallahan Brian pystyisi auttamaan mua. Mun auto jäi tien penkkaan, ja bensa-asemalta oli bensaloppu. Brianhan pystyisi tuottamaan mulle uusiutuvaa polttoainetta mun autoon. Ja näin me itse asiassa pystyttäisi ajamaan autoa sittenkin, kun maailmasta loppuu öljy. Hei vitsi, ihan sika hyvä idea. Siis itse asiassa Brian on meidän kilpailutyö, joka me aiotaan ottaa mukaan Bostoniin. Ja siellä on semmoinen kansainvälinen kilpailu, johon tulee opiskelijoita ympäri koko maailmaa. Ja se järjestetään nyt syyskuun lopussa. Sinne tulee sekä Kiinasta, Amerikasta, Australiasta ja taas Ruotsista. Ja nämä kaikki omat joukkueet tuo omat bakteerinsa sinne. Ja ne on tehnyt niille omat supervoimansa. Vitsi, Brian saa ihan sikana uusia kavereita. No niin, varmasti.
Meidän Brian siis tuottaa propaania, mutta muiden kilpailujoukkoiden bakteerit tekee ihan muita mielettömiä asioita. Tässä nimittäin vaan mielikuvitus on rajana. Meidän luontoon esimerkiksi pääsee hirveästi aineita, jotka on myrkyllisiä Brianille ja eläimille. Siksi yksi joukkue halusi tehdä bakteerin, joka osaa pestä likaista maata. Ja yksi toinen joukkue halusi päästä eroon kaikesta siitä muovista, joka joutuu luontoon. Ne siis kehitti superbakteerin, joka pystyy ahmimaan muovia pois sieltä, minne se ei kuulu. Tosi hieno juttu. Nämä bakteerit pystyy nimittäin auttamaan meitä ratkaisemaan ongelmia, mitä me ei itse pystytä. Ja sitten yksi joukkue rakensi lääkäribakteerin, joka voi kertoa meille, kun me ollaan kipeitä. Tällaisia bakteereita ja ideoita on niin paljon, että mä en edes pysty muistamaan, mitä ne kaikki tekee. Pystyttekö te kuvittelemaan, että bakteerit voi tehdä näin montaa erilaista asiaa? No en mä ainakaan. Siis mun mielestä ihan huippujuttu. Ja niin kuin Petra sanoi, niin bakteerit on monia erilaisia. Niitä on sellaisia kasvatettuja bakteereita ja sitten luonnosta löytyy villejä bakteereita. Vähän niin kuin eläimiäkin. Meillä on lemmikkejä ja sitten on niitä villejä, jotka on luonnossa. Ja luonnostakin löytyy sellaisia hyviä bakteereita, kuten Brian. Esimerkiksi maaperässä asuu sellaisia, jotka pystyy auttaa kasveja kasvamaan paremmin. Ja moni teistä on varmaan joskus matkustellut ulkomailla. Ja te muistatte, että olette syönyt sellaisia maitohappobakteereita, sellaisia valkoisia pikkupillereitä, jotka maistuu sitruunalta. Ja nämä maitohappobakteerit, nekin on hyviä kavereita, koska ne auttaa meitä pysyä terveinä sen matka-ajan, että meidän maha ei tule kipeäksi. Mut hei, mennään takaisin meidän tiimiin. Me ollaan siis 10 alle 24-vuotiaista opiskelijaa Helsingin yliopistosta ja Aalto-yliopistosta. Me opiskellaan kaikki tosi erilaisia asioita ja meillä on ollut ihan huippukesä yhdessä. Me ollaan kaikki päästy suunnittelemaan ja toteuttamaan meidän ihan oma kesätyö. Ja meidän kesä huipentuu Bostoniin matkaan, jossa me päästään kertomaan tästä meidän työstä kaikille muille. Vitsi, siitä tulee ihan tosi hienoa. Ja sen lisäksi, että me ollaan annettu Brianille mahdollisuus tehdä propaania, niin me haluttiin myös tehdä siinä paljon voimakkaampi. Ja tämän avulla me muodostettiin sellaisia pieniä palikoita, vähän niin kuin Lego-palikoita labrassa. Ja kun me yhdistettiin niitä palikoita ja annettiin ne Brianille syötäväksi, niin sen avulla Brian sai ne supervoimansa. Me annettiin Brianille 3 palikkaa, eli Brian on vähän niin kuin Lego-linna sen sisällä. Ja kaikki nämä 3 palikkaa muodostuu pienemmistä osista, 10 pienestä osasta. Ja hei vitsi, niiden tekemisessä oli ihan hirveä homma. No sanoppa muuta. Mutta näillä palikoiden osilla me tarkoitetaan siis geenejä. Geenejä on hurjan paljon, niitä on ihan meistä kaikissa. Ja ne toimii ihan kuin meidän omana kirjastona. Ne siis sisältää paljon sellaista tietoa, mitä ilman me ei itse asiassa pystyttäisi edes elämään. Geenit esimerkiksi vaikuttaa meidän ulkonäköön ja kehon toimintaan. Ja sit jos joku teistä on tosi hyvä esimerkiksi urheilussa, niin se saattaa horjottelun lisäksi johtua suurelta osin myös geeneistä. Tosi mielenkiintoista. Brianin tapauksessa sen syömän palikan osa, eli geeni, luetaan ja syntyy erilaisia proteiineja. Nämä proteiinit Brianin sisällä, ne pystyy muuttamaan aineita toisiksi. Ja näin Brianin syömä kasveissa oleva aine, eli se selluloosa, pystyy muuttumaan polttoainekaasu propaaniksi. Ja itse asiassa mä pystyn näyttämään teille, miltä propaani näyttää. Propaani on siis tollanen tosi yksinkertaisen näköinen asia. Siinä on 3 tollasta pientä, ei 3 tollasta vähän isompaa osaa ja sitten 8 pienempää osaa. Ne on kaikki palloja. Nämä isot pallot on hiiltä ja noi pienet pallot on vetyä. Eli se on tosi yksinkertainen. Ja tämä propaani on itse asiassa myös meidän ryhmän maskotti. Ja koska meistä se näyttää ihan vähän koiralta, niin me päätettiin kutsua sitä Prudeliksi. Joo, Prudeli on meidän söpö pikku maskotti. Ja sen lisäksi, kun me haluttiin antaa Brianille mahdollisuus tehdä just tätä propaania, niin kun me haluttiin tehdä siitä voimakkaampi, niin niiden palikoiden avulla, kun me keskusteltiin Brianin kanssa, niin me saatiin
pystyttiin muokkaamaan niitä paloja niin, että siinä tuli paljon tehokkaampi ja nopeampi. Ja Petra mainitsikin, että meitä on opiskelijat monet eri alalta. Niin tätä ei olisi pystytty tekemään ilman tietokoneita tai matikkaa, eli Bilsa ei ole ainut aine tässä. Briania ja sille kehitettyä uusia hienoja ominaisuuksia kutsutaan synteettiseksi biologiaksi. Meidän standille tonne voi tulla kysymään lisää Brianista ja meidän työstä. Siellä pystyy myös näkemään Brianin kavereita Steveä ja Tomia. Kannattaa tulla katsomaan, sillä ne hohtaa pimeässä. Joo, tervetuloa munkin puolesta sinne. Ja me haluttaisiin muuten tietää, että mitä teidän superbakteeri tekisi. Kiitos. Kiitos. Tuossa on teidän teltat vieressä. Ihan varmaan kohta ihmiset lähtee sinne sateen suojaan. Kertokaa vähän, mitä niissä teltoissa voi tehdä. Mitä pääsee kokeilemaan? No, me pääsee värittelemään Brianiin tietenkin. Sitten meillä on niitä pimeässä kohtavia bakteereita. Lisäksi meillä on sellaisia iPadeja, millä pystyy pelaamaan tosi hauskaa.